Uusiutuvan energian käyttö on avainasemassa ilmastonmuutoksen hillinnässä. Uusiutuvaa energiaa ovat aurinko- ja tuulienergia ja vesivoima, bioenergia ja vuoroveden ja aaltojen liikkeestä saatava energia. Bioenergia ovat puolestaan puupolttoaineet, peltobiomassat ja kierrätyspolttoaineiden biohajoava osa. Energian tuotannon ja käytön yhteensovittaminen voi olla erittäin hankalaa silloin, kun energian tuotanto ei ole täysin ihmisen hallittavissa. Vesivoiman saanti voi vaarantua, jos sademäärät poikkeavat keskimääräisesti ja totutusta. Tuulienergiaa ei saada, jos ei tuule, ja aurinkoenergiaa ei saada, jos aurinko ei paista. Monessa paikassa maapallolla aurinko- ja tuulienergia voivat kattaa ihmisten energiatarpeen oikein hyvin. Yhteensovittaminen on sitä helpompaa, mitä tasaisempaa energian kulutus on vuoden ympäri. Vettä voidaan varastoida tekojärviin ja patoaltaisiin, aurinko- ja tuulienergiaa voidaan varastoida akkuihin, mutta kaikkein perinteisin aurinkoenergian varastointimuoto on biomassa. Metsä sitoo biomassaksi 0,1% auringon säteilyenergiasta. Etuna on se, että tämä luonnon oma aurinkopaneeli on halpa, se on saatavilla hyvin monessa eri paikassa ja sieltä auringon energiaa voidaan vapauttaa käyttöön tarvittaessa. Keskisuomalainen keskivertoperhe käyttää omakotitalossa asuessaan noin 20 000 kilowattituntia energiaa vuodessa. Helsingissä noin 20% vähemmän ja Lapissa noin 30% enemmän. Energian kulutus ei kuitenkaan jakanut tasaisesti vuoden läpi, vaan vaihtelee hyvin paljon talven ja kesän välillä. Aurinkoenergian tuotanto menee energian tarpeen kanssa täysin eri rytmissä. Aurinkoenergia on saatavilla kaikkein parhaiten kevättalvella ja kesällä. Metsä kasvaa kesällä ja varastoi itseensä aurinkoenergiaa. Tämä energia voidaan vapauttaa sitten ihmisten tarpeisiin ja käyttöön talvella, kun aurinko ei paista. Puusta saatava energia on tärkeää myös huoltovarmuuden kannalta. Sitä on saatavissa ympäri Suomen ja se antaa työpaikkoja maaseudulle ja harvaan asutuille alueille. Metsäenergian käytöllä voidaan myös kierrättää rahaa paikallisesti sen sijaan, että verovaroja maksettaisiin ulos alueelta energialaskujen muodossa. Yli puolet metsästä korjattavasta energiapuusta on pienikokoista puustoa, jonka korjuu edesauttaa jäljelle jäävien puiden järeytymistä ja päätymistä pidempi-ikäisiksi puutuotteiksi. Tämä myös parantaa metsän hiilensidontaa kokonaisuudessa. Harvennushakkuilla metsä muuttuu myös helpommaksi liikkua ja metsäpaloriski pienenee. Usein myös kysytään, eikö metsäenergian korjuu isoilla ja raskailla koneilla kuluta enemmän energiaa kuin korjattavasta puusta saadaan. Metsäenergian korjuu on yllättävän tehokasta. Korjuuseen ja kuljetukseen kuluu vain 5-7% siitä energiamäärästä, mitä korjatusta puusta saadaan. Luku on suurin piirtein sama kuin tuulivoimalla ja parempi kuin esimerkiksi tuontiöljyllä. Valtaosa Suomessa käytettävästä puupohjaisesta energiasta on metsäteollisuuden prosessien sivutuotteena syntyvää. Suomi tuottaa puuperäisillä polttoaineilla tällä hetkellä noin 1/4 kaikesta tarvitsemasta energiasta. Luku on suurempi kuin öljyn tai hiilen osuus. Valtaosa puuperäisestä energiasta Suomessa on metsäteollisuuden sivutuotteina syntyvää. Puiden varastoima aurinkoenergia on merkittävin yksittäinen energialähde Suomessa. Metsäenergia ei kilpaile muiden uusiutuvien energiamuotojen kanssa, vaan täydentää kestävien energiavaihtoehtojen valikoimaa maallemme sopivalla tavalla. Ilmastonmuutoksen seurauksena lämpenevien talvien myötä lämmittämiseen käytettävien polttoaineiden kysyntä tulee kokonaisuudessaan vähenemään.